niin. Tässä. Nyt on sitten Elmerikissä. Vielä viime kesänä, viime talvina se toiput tuota nyt. Emeri enää vaan juo, mutta ei syö. Tarkoittaa sitä, että se kuolee nälkään. Se on tullut luultavasti elämän päätepiste ja se on nyt tuota kipupiikillä, eli saattohoidossa. Eli tämä todellinen epätodennäköisesti suostuisi syömään ja yhteiskunnan vähäosaisilla ei ole varaa huolehtia pienen kissan kaikista asioista. Tuota, se vaatisi eläinlääkärit ja terveydenhuolto on vähävaraisille kallista ja varsinkin tuollaisen kissan huolehtiminen, joka on luultavasti tullut Elmeri tiensä päähän, se kehrää vielä, juo mutta ei syö, kuolee nälkää. Se juominen tarkoittaa, että se voi syödä, mutta nyt luultavasti Elmeri on joko elänyt niin kauan, että siitä loppu. Elin. Päivättää sitten tuli joku ikään liittyvä semmoinen juttu. Niin, kaikki. Tarkoittaa, että meidän pitää olla tuolta noita marja aipaita, vaikka siinä on vettä aina, että kyllä niin. Marja aipaita käytettäväksi, joten sitten on marjastetta vettä ja sitten aivan marjikoitakin toimii. Ja digikamerikin toimii vähän miten toimii, ja sekin uusia tietokone ei toimi tällä hetkellä. Luultavasti kun tietokone taas toimii, saa toimimaan, niin aika jättää tästä pienestä kissasta. Hän vaan tuota luultavasti todennäköisesti nukkuu pois pian. Tuntuu, että kaikki on tärkeät asiat on saattohoidossa ja toinen jalka ja pää ja kaikki muukin on haudassa. Kyllähän se Elmeri nyt sitten on niin, ettei tai ole enää keinoa, että se alkaisi syömään tai tuosta enää nousee tai toipuu. Digikamerakin alkaa sanoa itseään irti ja tästä elämästä ja olemassa, että saati kissa. Pikkukissa. Luultavasti Elmerin aika päättyy pian. No. Jaksa enää itkeä. Tärkeähän se on tämä pieni karvapallo ollut. Niin ei se auta asiinsa. Ei se auta ne semmoset tulemiset siinä. Mä en ole sanonut sulle monta kertaa. No silti tää surree kissaa, surree enemmän kuin äitiä, anoppia ja mitään muutakaan sukulaista. Ainakin se on paljon enemmän niin kuin viaton tämän maailman